niin, minä olen täällä Sammakkolammen tiellä ja täällä on matkailualan perustutkinnon opiskelijoita. Ja he ovat lähdössä Turkkiin Alaniaan työssä oppimaan. Minkälaiset fiilikset teillä on ennen lähtöä? Hyvät fiilikset, olta innolla, että pääsen lähtemään Turkkiin ja vähän kokemaan uusia asioita ja reissaamaan ihan kunnolla ja kokemaan alaa ihan oikeasti. Entäs? Hyvältä tuntuu. Vähän ehkä jännittää, mutta kyllä sitä ihan innolla lähtee. Mitä te odotatte eniten siltä reissulta? No, uusia kokemuksia, että pääsee tekemään sitä työtä niinku ihan oikeilla ja oppimaan paljon sitä työstä. Ja uudet kulttuurit ja että pääsee näkemään vähän maailmaa. Kyllä. Onko jotakin huolia tai murheita ennen lähtöä vai onko kaikki ihan kunnossa? Kunnossa silleen, että turha sitä stressata liikaa alkuun. Jos jotain tulee, niin yleensä sitä ei liikaa. Kyllä, just näin.